Ja oikein loistavaa keskiviikkoiltaa, rakkaat RuutuPlusan sekä Elisa Viihteen katsojat, tervetuloa suoraan lähetykseen Kotkasta, jossa piakkoin Veikkausliigan karsinan ensimmäinen kohtaaminen on valmis alkamaan KTP:n, joka oli ykkösen kakkonen, TPS toiseksi viimeinen Veikkausliigassa, mittelöivät siitä paikasta kumpi pelaa ensi kaudella Veikkausliigassa. Turhanen siinä Okunpara näyttää, että palloa kyllä sieltä selän puolelta. OTP:lläkin on näin siellä koko pakka. Melkeinpä Mika ainoana siellä ylempänä, pallo ilmassa ja päästään myös nikkaamaan, mutta se on sen verran löysä pallo, että sen Anton Lepola varmasti hoitaa. Oli 6 voittoa, 3 tasuria, 8 tappiota, joten ihan kohtuullinen saldo sai Johansson aikaan tuossa. Ja koko ajan paremmin se peli-idea on tullut ryhmään sisällä, kun nyt tulee Mäkijärvi ylöspäin. Olma vähän on siinä vaikeuksia, Mäkijärvi yrittää kääntää, mutta hyvin nopeasti TPS laittaa palloa peliin uudemman kerran alhaassaan. Okunbaaro tyylikkäästi, nigerilainen tuossa kohtaa puolustaa Mäkijärvi. Ja nyt avataan loistavasti Lindforsille vasemmalle puolelle. Nyt KTP tulee sieltä, Lindfors tulee vauhdilla. Mikä on sitten se ratkaisu, pelaa sieltä välistä ja sen jälkeen nyt namutellaan jo. Ja namutellaan kyllä vähän liikaa. Ja loppujen lopuksi kulmapotku siitä tulee, kun Mika tuota painetta sen verran paljon laittaa. Ensimmäinen osa aina 0-0. Ja toisessa osassa sitten tulee niitä maaleja. Eli siinä mielessä, jos tätä tuttua kaavaa noudatetaan, niin tänäänkään ei sitten maaleja näyttäisi. Mutta me tietenkin toivomme, että tässä niitä maaleja nähdään. Nyt TPS:llä olisi hyvä sauma, loistava sauma tulla sieltä ja sieltä vain purjehditaan. Jean tulee ja sitten pysähtyy meno, eikä ole rikettä. Katsotaan nyt, olisiko Asierin pallo sitten tällä kertaa. No nyt pelataan lyhyenä, Mäkijärvi, Asier. Uudelleen Mäkijärvi tulee sinne boksiin sisälle, lähtee siinä harhauttelemaan ja sitten syöttö, johon TPS-puolustuksesta Olma pääsee katkoon. Ja loppujen lopuksi KTP:lle sitten vapaa potku, kun Asier pyyhkäistää siitä kumoon. Mehistä alkoi olemaan sitä hiukan sitä pulaa. Ja katsotaan, minkälainen pallo Asier hakee suoraan siihen etukulmalla, jatkajaa siitä ei löydy, mutta ihan hyvä idea se oli. Jos tässä nyt muuten niitä horvisia maalintekotilanteita ei saada, niin ehkä sitten näistä erikoisia tilanteista, kun Harlan kierrepallo on ilmassa. Jää siihen pomppimaan peräolaukoa, mutta hiukan menee maalista yli. Keskentänä keskellä 6. Jonni peräolaukoksi olimme Mundi, vasemmalla 66 Jan, oikealla 29 Santeri Haarala. Kun nyt pusketaan suoraan siihen Mikalle, mutta ei saa enää siitä käännettyä. Kyllä nyt tarjoiltiin KTP:lle sellaista tonttia, mistä olisi voinut sen avausmaalin värkätä. Ja nyt tarjotaan sitten Tehelle paikkaa ja uusi tilanne. Siitä pääsee kuitenkin torjumaan Lepola ja peräohon ylitys sitten leijailee taivaan tuuliin. Kyllä siinä nyt KTP meinaa lahjoittaa TPS:lle sen avausosuman. Argo Arbeiter oli toimitsija kiellossa. Nopeasti KTP laittaa pallon peliin. Saka Ojamaa. Ojamaalle uudelleen. Tulee Ojamaa, pääsee sieltä tulemaan ohi. Mikä on ratkaisu? Uudemme kerran pääsee yrittämään 2 kertaa. Mutta TPS puolustus kuitenkin ne onnistuu peittämään. Vaihtoja siellä on juuri nyt Saka-pallossa Ojamaa. Saka ja sitten pelataan Ojamaalle jälleen kerran. Ojamaa sinne suoraan laittaa, mutta Mika ei siihen kerkiä. Mutta joka tapauksessa KTP:n kulmapotku siitä on luvassa. Mikäs siellä oikein nyt Ojamaa oikein puuhailee vähän. Hän näytti tuo tilanne. Pyyhkäisee sieltä toi Kaksapyytiä, siellä on pallon takana erinomainen paikka TPS:llä siirtyä tässä 1-0 johtoon. Keskityspallo tulee ja tulee sinne taustalle ja seuraava paikka sen kuitenkin Lepola torjuu ja Mäkijärvi loppujen lopuksi putsaa.
jotain pientä juttutuokiota. No, nopeasti siitä laitetaan peliä kuitenkin ja taas käyntiin Lindforce. Nyt nostaa sinne linjan taakse ja siitä päästään kokeilemaan Mäkijärvi, mutta menee sivuverkkoon. Loistava oli tuo Lindforcen syöttö. Okubaro. Siihen kuitenkin hyvin Hernandez vastaan ja nyt oli saumaa sitten TPS:llä nostaa. Jakonen ensimmäiset kosketukset palloon ja siellä on loistava syöttö tulee ja nyt on TPS:llä paikka. Ja taustalta uusi yritys, sen Lepola hoitaa. Täytyy sanoa, että kyllä oli Oskari Jakoselta loistava sisään tulo. Mutta Eerola siihen ei enää ehdi. Yhtiä lähtee sieltä röyhkeästi. He lähtee erittäin röyhkeästi ja tulee siihen maalin edustalle. Ja tarjoilee, mutta Jeanin laukaus menee reippaasti maalista ohi. Mika, loistava riisto tuossa kohtaa. Pyyhtiältä käy hakemassa pallon, mutta sitten on tilaa erittäin vähän. Paavola tulee sieltä taustalta, kääntää keskelle ja nyt on sitten Ojamaan paikka, mutta vetää sivuverkkoon. Ei sitä paljon paremmin sitä tonttia enää Ojamaalle voisi tarjota, josta voisi tämän pelin ratkaisu sinetöidä. Ja jälleen kerran se lähtee siitä Paavolan loistokkaasta noususta. Enää sitten hyökkäämään. Vai puhaltaako Kestranius pilliin, kun tämä avaus on seuraava sellainen on annettu, joka jäisi sitten viimeiseksi. No kyllä. Ensimmäinen 90 on Veikkausliigan karsinnoissa takana KTP:n ja TPS:n välillä 0-0. Ja toistetaan sitä tuttua kaavaa, mikä tässä nyt on, kun viime vuosina nämä ovat olleet nämä joukkueet karsinnoissa, niin on 4 kertaa päädytty 0-0 lukemiin avausossa, niin päädytään myös nytkin.